Toivottaa tervetulleeksi pastori David. Thank you, Mahan. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. Thank you, Jesus. Neuvotellaan tästä paikasta. Kumpi saa kumman puolen? It's true. All right. You got plenty of room? Yes. Hello. Terve. I was born in the United States. Mä oon syntynyt Amerikassa, Yhdysvalloissa. But I've spent the last 38 years in Mexico. Mutta on viimeiset 38 vuotta viettänyt Meksikossa. Healing the sick. Parantain sairaita. Raising the dead. Herättäen kuolleita. Casting out devils. Ajain ulos liivaajia. And cleansing lepers. Ja puhdistan pitallisia. That's what I do for a living. Se on se, mitä mä teen elääkseni. You're seriously seeking religion. I know that. Mä tiedän, että tosi niinku vakavissa niin etsitte uskontoa. But I don't have any of that. Mutta kun mulla ei oo yhtään sitä. What I've got. Se mitä mulla on. Is the life of God. On Jumalan elämä. That's all I've got. Se on kaikki mitä mulla on. I don't have anything else. Ei mulla on mitään muuta. Except the life of God. Paitsi Jumalan elämä. So I need you. Joten mä tarvitsen sitä, että to throw away all the preconceived ideas. Että heidät nyt romukoppaan kaikki tämmöiset ennakkokäsitykset ja odotukset. And let's go with Jesus. Ja lähdetäänpä Jeesuksen matkaan. And let's trust his word. Ja luotetaan hänen sanaansa. Because Jesus is king. Koska Jeesus on kuningas. Jesus is king. Jeesus on kuningas. And I believe it. Ja mä uskon sen. So, I want to thank you for letting me come to your nation. It's awesome. Thank you. Mä haluan kiittää teitä siitä, että olette päästäneet mut tänne teidän maahanne. Kiitos. I've been married for 42 years. Mä oon ollut naimisissa 42 vuotta. To the same lady. Saman naisen kanssa. And we still love each other. Ja me edelleenkin rakastamme toisiamme. I thought about cashing her in once or twice. I thought about cashing her in once or twice. Mä ajatellut viemäni hänen takaisin palottavani asiakaspalvelukseen, hän vaihtavani hänen muutaman kerran, mutta. But she convinced me that was a bad idea. Mut hän sanoi vakuuttuneeksi siitä, että se olisi huono ajatus. So we're doing good. Joten pärjäämme hyvin. And I honestly love her. Ja ihan rehellisesti mä tuolla rakastan häntä. More than when I started. Enemmän kuin silloin alussa. And that's including all the bad times. Ja siihen mahtuu mukaan myös kaikki ne vaikeat ajat. But that's why it's called a relationship. Mut sen takia sitä kutsutaankin suhteeksi. So you can figure out how to work through the bad times. Koska silloin niinku työstetään yhdessä ja käydään läpi yhdessä niinku selvitetään nämä pahat ajat. You believe Jesus loves you no matter what. Ja sä, jos sä uskot, että Jeesus rakastaa sinua huolimatta kaikesta. Ms. Hogan's the same way. She believes I love her no matter what. Ja Rova Hogan on samanlainen. Hän uskoo myöskin, että minä rakastan häntä, tapahtuu mitä tahansa. I guess it turns out that's true. Ja näyttää toteutuneen tämä uskomus. Näin se taitaa olla. And it's true that she loves me the same. Okay. Ja se on jo totta, että hän rakastaa minua samalla tavalla. Four kids. Neljä lasta. Two boys, two girls. Kaksi poikaa, kaksi tyttöä. Two natural, two adopted. Kaksi omaa lasta, kaksi adoptoitua. One of them's a Guatemalan, he's a Maya Quiche Indian. Yksi heistä on Guatemalasta. Maya Quiche, Maya Indiani. Yeah, Indiani. That's right. Yksi näistä. And my oldest daughter, which is his wife. Ja vanhin tyttäreni, joka on hänen vainonsa. Is a French lady. On ranskalainen nainen. But she's my daughter. So there you go. Siinäpä luulta. Tässä on mun nävypoika, David.
he was born in Mexico. Hän syntyi Meksikossa. But his parents were Americans. Mutta hänen vanhempansa ovat amerikkalaisia. And he went out and got messed up with drugs. Ja hän meni ja sekaantui huumeisiin. But then he called us. Sitten hän soitti meille. And I said, yes, come home. Ja sitten mä sanoin, että joo, tuu kotiin vaan. And when he got there, ja kun hän pääsi sinne, I put the ring on his finger, laitoin sormuksen hänen sormeensa, and the coat on his back, ja takin hänen harteilleen, and I killed the fatted calf. Ja mä teurastin sen lihotetun vasikan. And because I did that, ja sen tähden, koska mä tein tämän, he took my daughter. Hän vei, siitä syystä hyvästä hän vei mun tyttäreni. But it's a blessing because mut se on siunaus. All of my kids and my son-in-laws and daughter-in-laws, they all work in our team. Mutta tämä on siunaus, koska kaikki minun lapseni ja heidän puolisonsa tekevät työtä meidän tiimissämme. And I have 6 grandkids. Mulla on 6 lastenlasta. And they're the absolute best in the world. Ja ne on ihan parhaita maailmassa. And all of them love Jesus. Ja kaikki ne rakastaa Jeesusta. And they also work with us. Ja hekin myös tekevät työtä meidän kanssa. So this is who we are. No niin, tässä on nyt se, ketä me ollaan. We hate hell. Me vihataan helvettiä. And we love heaven. Ja me rakastetaan taivasta. It's easy. Helppoa. And God likes us. Ja Jumala pitää meistä. So we like him back. Ja me pidetään hänestä takaisin. Shut up. There's another thing or two you need to know. Sitten on vielä pari muuta asiaa, jotka sun tarvitsee tietää. I was born into a Christian home. Mä synnyin kristittyyn kotiin. I'm an 8th generation preacher. Mä oon 8. sukupolven saarnaaja. God is with us. Jumala on meidän kanssamme. God is with us. Jumala on meidän kanssamme. Now I know you want to contest some of this stuff. Contest. Sä varmaan haluat jotenkin testata jotenkin näitä asioita. But don't waste your energy. Älä tuhla aikaasi energiasi. Because you will lose. Koska sä häviät. Because God's in me. Koska Jumala on minussa. I'm a winner. Mä oon voittaja. Because Jesus is king. Koska Jeesus on kuningas. Shetaba. Okay. I'm 61 years old. Mä oon 61-vuotias. And I know I don't look like it. Mä tiedän, mä en näytä siltä. God's blessed me with life. Jumala on siunannut mua elämällä. This year I've run 3 extreme marathons or 50 kilometers. Tämän vuoden aikana mä oon ottanut osan 3 tämmöisen ekstriin, tosi pitkään maratonin 50 kilometrin kilpajuoksu. I'm a blessed man. Mä oon siunattu mies. God is with me. Jumala on mun kanssani. And I suggest you submit to the Holy Ghost. Ja mä ehdotan, suosittelen sinulle, että sä antaudut Pyhälle Hengelle. A long time ago. Pitkän aikaa sitten. A long time ago. Kauan aikaa sitten. 38 years ago. 38 vuotta sitten. God invited me to go to Mexico. Jumala kutsui minut Meksikoon. Every man I met didn't want me to go to Mexico. Ja kaikki ihmiset, jotka mä tapasin, ne ilmasi, että ne ei halunnut, että mä menen sinne niin. Every religious leader I met didn't want me to go to Mexico. Ei yksikään tapaamani uskonnollinen johtaja halunnut minun lähteä Meksikoon. Every devil I met didn't want me to go to Mexico. Eikä myöskään yksikään paholainen, jonka olen kohdannut, tahtonut mun lähtevän Meksikoon. But Jesus invited me. Mutta Jeesuspa kutsui minut. I've been shot. Mut on ammuttu. I've been stoned dozens of times. Kivitetty 10 kertoja. I've been left for dead 3 times. 3 kertaa jätetty kuolemaan. I've been imprisoned dozens of times. Mä oon ollut vankilassa 10 kertoja. But look at me alive. Mutta katsopas kuinka mä oon elossa. And you can call it pride. Sä voit kutsua tätä ylpeydeksi. You can call it arrogance. Ja kopeudeksi. But I've never seen those things raise the dead. Have you? Mutta minä en ole koskaan näiden asioiden nähnyt herättävän kuolleita. Oletko sinä? Shetana baba. Oh.
Mexico. Meidän työssämme siellä Meksikossa. We've seen over 500 people raised from the dead. Meidän palvelutyössämme me olemme nähneet yli 500 ihmisen heräävän kuolleista. In 38 years. 38 vuoden aikana. I really like my job. Mä tykkään mun työstäni tosi paljon. And I'm really good at it. Ja mä oon tosi hyvä siinä. It's because Jesus loves me. Ja se johtuu siitä, että Jeesus rakastaa minua. So, what else they need to know? Okay. In the last 38 years. Viimeisen 38 vuoden aikana. We've started over 1200 churches. Ollaan aloitettu yli 1200 seurakuntaa. And I work with other ministries. Ja mä teen yhteistyötä muiden palvelutöiden kanssa. I'm one of the overseers of about 4500 churches. Ja sitten mä oon mukana me johtamassa, me valvotaan tai johdetaan yli 4500 seurakuntaa yhdessä eri kanssa. Are you sure I said all of that? Yeah. It's kind of complicated. It is kind of complicated. It is kind of, yeah. That's why you're speaking. Yes. All right. But because of the mercy of God, Jumalan armosta, the power of God resides with us. Jumalan voima asuu meissä. We do fast and pray. Me rukoilemme ja paastoamme kyllä. We do meditate the scriptures. Ja me meditoimme, mietiskelemme sanaa. Every day of my life I listen to at least 50 chapters in the Bible. Joka päivä mä elämässäni joka päivä kuuntelen vähintään 50 Raamatun lukua päivässä. We are doing works. Ja me tehdään tekoja. But it's mercy that's with us. Mutta se on armo, joka on meidän kanssamme. We are saved because of works. Me emme pelastu tekojen kautta. We are saved because of faith in the name of Jesus. Me pelastumme sen tähden, että me uskomme Jeesuksen nimeen. So, let's see here. What else? Hang on. Venatkaas vähän mietitään. Mitä sitten? I tell you what, let me just read this first. I found a brand new Bible verse today. I'm going to read to you. Hei, mä haluan ihan ensimmäisessä lukea teille ihan sanan paikka. Mä löysin ihan upo uuden Raamatun jakeen tänään. It's in Hebrews 11, verse 1. Löytyy hebrealaiskirjan luvusta 11 ja kestä 1. It's a brand new verse. Ihan upo uusi jae. I suppose the angels just put it in there for me. Mä luulen, että joku enkeli kävi sen ihan mua varten sinne laittamassa sekaan. You can read that, please, the whole verse. Mutta usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan. Ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. In the Amplified, here in English, englanninkielisessä Amplified-käännöksessä, joka on laajennettu käännös, it says, now faith is. Ja siellä sanotaan, että nyt usko on. Not tomorrow. Ei huomenna. Not 2 years from now. Ei kahden vuoden kuluttua. Not when I feel like I'm ready. Eikä silloin, kun musta tuntuu, että mä oon valmis. But when God touches me. Tai kun Jumala koskettaa minua. Now. Nyt. Now. Nyt. Today is the day of salvation. Tänään on pelastuksen päivä. Today. Tänään. Now. Nyt. Is the day of salvation. On pelastuksen päivä. That's what the Bible says. Näin Raamattu sanoo. Now I know what religious people say. Ja mä tiedän, mitä uskonnolliset ihmiset sanovat. You're not ready, brother. Veli, et sä oo vielä ihan valmis. You have too many problems. Sulla on ihan liikaa ongelmia. Give me your money and sit down. Anna mulle vaan sinun rahasi, istu sinä alas. That's not what Jesus said. Ei Jeesus näin sanonut. Jesus said, as you go. Jeesus sanoi, että kun te menette. He didn't ever qualify whether you were ready or not. Ei hän koskaan niin kuin puhunut mistään. Siis mitä? Niin siis ei luokitellut sillä tavalla sitä, että ootko sä valmis vai et. He said simple phrase. Hän sanoi yksinkertaisen lauseen. Have faith in God. Pi
pitäkää Jumalan usko tai uskokaa Jumalan. And as you go, ja kun menette, heal the sick, parantakaa sairaat, raise the dead, herättäkää kuolleet, cast out devils, ajakaa ulos riivaajat, and cleanse the lepers, ja puhdistakaa pitalliset. That's what Jesus said. Näin Jeesus sanoi. Take up your argument with him. Viepä ne omat nämä hyvän vastaväitteesi hänelle. Jesus said, damn right. I'll just call it. We're doing fine. Yeah. All right. Here we go. Ready? Yeah. Shalababa. Here's how it went. Ja näin se meni. Some real wealthy people came to me from my daddy's denomination. Mun isäni kirkkokunnasta tuli mun luokseni jotain hyvin varakkaita ihmisiä. And they had stacks of American dollars. Niillä oli niinku ihan kasapäin Amerikan dollareita. And they said to me, you can have this. Ja he sanoivat, että sä saat nämä. But you must first go get you a doctorate in education. Mut sun täytyy ensin mennä itsellesi hakemaan koulutus, joku oppiarvosana. And after you have your doctorate in education, ja sitten kun sulla on jonkunlaiset paperit, sulla on koulutus. You need a doctorate in theology. Sitten sun täytyy vielä lukea itsesi teologian tohtoriksi. And then after you got these two doctorates, sitten sulla on kaksi tohtorin arvoa, niin you can go to the mission field. Sitten voit lähteä lähetystyöhön. I said, let me go and check with my boss. Ja mä sanoin, no anna kukas mä käyn tsekkaamassa, mitä pomo on mieltä asiasta. My boss is the Holy Ghost. Mun pomoni on Pyhä Henki. It's not my wife. Ei minun vaimoni. It's not my boss at work. Eikä mikään työpaikan pomo. The boss of my life, his name is Jesus. Minun elämäni pomon nimi on Jeesus. And I carried it to him in prayer. Ja mä vein tämän asian hänen eteensä rukouksessa. And I never heard a word from the Holy Ghost. Enkä kuulu sanaakaan Pyhältä Hengeltä. That means I'm wrong. That means I'm wrong. Se tarkoittaa sitä, että mä oon väärässä. Because the Holy Ghost. Koska Pyhä Henki. Is yes and amen. On kyllä ja aamen. That's what the Bible says. Näin Raamattu sanoo. And so I went back to these wealthy people and all these religious hierarchy people. Ja niinpä mä palasin kaikkien näiden rikkaiden ihmisten, varakkaiden ihmisten luokse ja näiden tämmösten uskonnollisessa hierarkiassa olevien ihmisten luokse. If you want to give me that $250,000 so I can go preach the gospel to these poor people, I'll take it. Jos te tahdotte antaa mulle $250,000, että mä voin lähteä saarnaamaan evankeliumia näille köyhille ihmisille, niin kyllä otan sen vastaan. I will not waste it on education. Mutta mä en aio tuhlata sitä koulutukseen. Now, the process that they were, I forgot about those things. I'm so glad you did that. Come over here. Tule tänne. That's your baby. Blessings on you in Jesus' name. Siunaus. Siunaus sinun right now, elämässä. I'll ask you a question. Why don't you put that up here? Okay. So what's the cloth got to do with it? Explain it to me. What do you believe? I believe that in a man's God place, the diamond was there and my mother-in-law was healed in Jesus' name. Elikkä Anopilla on selkävarma, että I believe that. Okay, so remind me about these things. I forgot we got to put some more stuff up here. What was I doing? I forgot. Oh yeah, I'm back. So, now listen to me. Kuuntelepas. They were going to give me $250,000. He olivat antamassa mulle neljännes miljoonaa US-dollaria. To get my education. Jotta mä saisin jonkun arvosanan. That's an awesome thing. No ihan mahtava juttu on sekin on. That was 9 years of my life. Ja oli kyse 9 vuodesta elämässäni. That they were asking me to give so I could learn how to do what I was going to do. Joita he pyysivät minua antamaan sinne koulutukseen, jotta mä voisin sit opiskella ja oppia mitä mun tuli tehdä. But I turned them down. Mutta mä hylkäsin tarjouksen. So now let me tell you what happened in the 9 years. Ja nyt mä kerron sulle mitä tapahtui näiden 9 vuoden aikana. I did go to school. Mä kyllä menin kouluun. But it wasn't an educational establishment.
Mutta se ei ollut niin osa mitään tällaista koulutusjärjestelmää. It's called OJT. You understand that? Right. On the job training. Elikkä se oli tämmöinen TOK, elikkä työssäoppimiskoulu. In 9 years, 9 vuoden aikana, we started 150 churches. Me perustimme 150 seurakuntaa. In 9 years, 9 vuodessa, we had 45 people raised from the dead. Me herätimme 45 ihmistä kuolleista. In 9 years, 9 vuodessa, we had every disease healed that's known. Me at least once. Paransimme joka ikisen tunnetun sairauden ainakin kertaalleen. So now, I'll let you judge me if you want to. I don't care. Ja nyt mä annan sun tuomita minut, jos sä haluat. Jos sä tahdon, niin mä en välitä. Oli miten tahansa, niin mä en välitä. Who was right? Kuka on oikeassa? I was right. Mä olin oikeassa. To follow the Holy Ghost. Seuratessani Pyhää Henkeä. In that situation. Siinä tilanteessa. Men's way was wrong. Miehen tapa tai ihmisen tapa oli väärä. So this is why you have to be careful to follow the Holy Ghost. Tämän tähden sinun täytyy olla tärkeää, että seuraa Pyhää Henkeä. And not always take the easy trail. Etkä aina valitse sitä helppoa polkua. Because sometimes the easy trail is the devil's trail. Koska joskus se helppo tie, helppo polku on se paholaisen polku. I'll go ahead and say it to you like this. No, mä voin sanoa sen sulle myös näin. If you have two, if there's a decision in front of you with two different directions. Jos sun edessäsi on tämmöinen valinnan paikka, jos on kaksi eri suuntaa. Take the hard way. Niin valitse se vaikea tie. And you'll almost always be right. Niin sä oot lähestulkoon aina oikeassa. Because I know your flesh wants the easy way. Koska mä tiedän, että sun lihasi tahtoo sen helpon tien. But the easy way. Mut se helppo tie. Is rarely God's way. On hyvin harvoin Jumalan tie. Shitaba. Now, here comes another one, and I'm glad she's still there. She's just reminded. Thank you, God. No niin. Okay. Tulee vielä lisää. Hold on here. Kysy sinä. What do you need? Hello, how many? How much time is it? A month ago. Jesus. Anopilla on kasvainaivos. Kasvaimia. Holy Ghost. Pyhä Henki. Holy Ghost. Pyhä Henki. So does y'all ever find your Bible? Hebrews chapter 11. I've been waiting. Yksi tuotte kaikki löytää sen nyt Hebreaskirjan luvun 11 ja Raamatusta. Mä oon ottanut teille jo hei. Fire the Lord your home. Herra tuli sinun kotisi. In Jesus. Jeesuksen nimessä. Hebrews chapter 11. Hebrealaiskirja luku 11. Verse 1. Jae 1. Now faith. Nyt usko. It gives a definition of faith. Tässä annetaan uskon määritelmä. It says faith is two things in my Bible. Mun Raamatussa sanotaan uskon kahta asiaa. Assurance. Luottamus, varmuus. And conviction. Varmuus ja luottamus. Now, you see a couple of people starting to come and bring some stuff. Te huomaatte, kun muutama tiimistä alkaa tuoda tänne juttuja. I want you to calmly and not thinking we're at the coffee shop and being loud. I want to keep talking. Mä haluan, että sä toimit hitaasti eikä niinku siis hiljaisesti tässä nyt, jos etkä mieti jotain kahvilaa tuolla ulkona. If you have something you want prayed for, bring it down here. Orderly and calmly. Jos sä tahdot jotain tuoda tänne joku rukouslinna tai muu vastaan, joku muun esineen sitä varten, ne siunataan, sä voit tehdä sen, mutta et se, tee se hiljaisesti ja huomaamattomasti. So if you have something, bring it on. Come on, don't hesitate. Jos teillä on jotakin, haluatte jonkun puolesta tuoda tänne, niin jatka epäilyä. Tuokaa tänne vaan. Tuokaa tänne kasaan tänne eteen vaan ihan rohkeasti. I don't like cowards. Mä en pidä pelkurista. Okay now. Okay. Faith. Usko. Faith. Usko. Is the substance. On luottamus. Of things that are hoped for. Siihen mitä toivotaan. Is the evidence. Ja ojentautuminen.
of things that you don't see. Sen mukaan, mikä ei näy. Like for instance. Esimerkiksi. I was in Missouri. Olin Missourissa. In St. Louis, Missouri, in the United States. St. Louisin kaupungissa Missourissa Yhdysvalloissa. It was a meeting just like this one. Siellä oli kuin tällainen kokous. But we had more people. Mut siellä oli vain enemmän väkeä. There were so many people, the fire marshal of the city came and had to shut the doors. Ja siellä oli niin paljon väkeä, että kaupungin palotarkastaja tuli sinne, palomestari tuli sinne ja sulki ovet lopulta. Okay. And is that all? That doesn't seem onko siinä kaikki? Like stuff. Ei siinä vielä kovin paljon. Onko siinä kaikki? But I was in this service in St. Louis. Mä olin kokouksessa St. Louisissa. And this lady comes in, right? Ja sit tulee nainen. And she had an armored car. I call them armored cars. They're walkers. Excuse me. For what reason? All right. Now, there was a lady oli in nainen. St. Louis. St. Louisissa oli nainen. Everybody has their day, don't they? There was a lady in St. Louis. Siellä oli eräs nainen. She had one of these walkers, aluminum walkers. Ja hänellä oli tämmönen rollaattori kävelyapu. Ja hän tulee tämmönen alumiininen. And I've never seen her before. Enkä mä ole koskaan aikaisemmin nähnyt tämmöstä. I don't know her. En mä tuntenut häntä. It's my first time to ever see her. Mä näin hänet ensimmäisen kerran. And she's watching me very skeptically. Ja hän seuraa minua hän skeptisesti. Just like him. Ihan niin kuin hän. She did not believe me. He don't believe it. He's here to prove a point, and I'm all right with that. I don't care. Ja hän ei uskonut, että mä parannan ihmisiä. Hän on. Mä kerron sinulle. Mä en välitä tämmöistä asioista. Mutta. You've nothing you can do to me. Mulla on. Mua on ammuttu. Ei oo. Mua on ammuttu aseella monia kertaa, et sä pysty mulle mitään tekemään. And so. She's watching me while I'm talking. Ja tämä nainen katselee seuraamaan, kun mä puhun. She's really serious, right? Ja hän on todella vakavissa, tosissaan. And while I'm talking, I just walk over to her and I'm not even looking at her and I just touched her. Ja kun mä siellä puhun, niin mä en edes katso häneen, mutta mä menen luo siellä kosketan. How awesome Jesus is. Ja kosketan häntä ja saman aikaan kerron siitä, kuinka mahtava Jeesus on. I don't know her. En mä tunne häntä. I've never seen her in my life. En ollut koskaan nähnyt häntä koko elämäni. I don't know her story. En tunne hänen tarinaansa. I don't know if she knows Jesus or tiedä, she don't know Jesus. Tunteeko hän Jeesusta vai ei? And that was it. Ja siinä se. But in the morning. Aamulla. I'm back in the same place. Mä tuun takaisin samaan paikkaan. It's probably 10 o'clock, I reckon. Ja kello oli varmaan 10 aamulla. And she walks in. Ja nainen kävelee sisään. With no walker. Ilman mitään rollaattoria. All right. Now, I don't know the difference. No minähän en tiedä mikä se ero on oikeastaan. I don't know her. Koska mä en tunne häntä. It doesn't seem important to me. Mulle se ei ollut niin kauhean tärkeetä. For her not to have that walker. Se että hänellä ei ole sitä rollaattoria. Mut mä olin väärässä. Selvis myöhemmin. 8 years. 8 vuoden ajan. 24 back operations. Hänellä oli tehty 8 vuoden aikana hänellä oli tehty 24 selkäleikkausta. 8 years. 8 vuodessa. Living nurse in her home. Ja hänellä oli 8 vuoden ajan ollut sairaanhoitaja asunut siellä hänen kodissaan. 8 years. 8 vuoden ajan. She had never taken a step up a step. 8 vuoteen hän ei ollut ottanut yhtään askelta ylöspäin portaille. 8 years. 8 vuoteen. And in one moment of time. Ja sitten yhdessä hetkessä. The fire of God settled on her. Jumalan tuuli laskeutui hänen yllensä. And all of those back operations were removed. Ja kaikki nämä leikkausjutut hävisi pois. And she was running up and down stairs. Ja hän juoksenteli ylös ja alas portaita pitkin. Okay. Okay. Yeah, that's good. But I'm not satisfied. Mut mä en ole tyytyväinen vielä. Go to the doctor. Mä sanoin, että mene lääkärin luokse. The guy that cut you. Se saman kaverin luokse, joka oli sut leikellyt. And have him verify. Ja anna hänen vahvistaa. For me. Minulle.
that you were healed. Että sinä olet parantunut. And she went to the doctor team in St. Louis. Ja hän meni sinne lääkäritiimin luokse St. Louisin kaupungissa. Ja ne siellä todella säikähti. And she is healed. Nainen oli parantunut. Awesome. Yes. Mahtavaa. Very nice. Todella kiva juttu. Very nice. Tosi kiva juttu. Very nice. Tosi kiva juttu. Very nice. Tosi kiva juttu. Okay. Let's do another verse. Luetaan toinen jae. And Ephesians. Efesolaiskirjeestä. Efesolaiskirje 6. We'll start in verse 10. Aloitetaan jakeesta 10. Now tonight is my last service in Finland. Tämän illan tilaisuus on viimeinen tilaisuuteni Suomessa. So I want to tell you like Paul said. Niin mä haluan sanoa sinulle niin kuin Paavalikin sanoi. In conclusion. Lopuksi. Be strong in the Lord. Olkaa väkeviä hänen voimassaan. Be strong in the Lord. Olkaa väkeviä Herrassa. Be strong in the Lord. Olkaa väkeviä Herrassa. Your strength is not in your physical body. Se voima ei ole sinun fyysisessä kehossasi. Your strength is not in your monetary value. Ja sinun voimasi ei ole siinä sinun rahallisessa omaisuudessasi. Your strength is not even in your family. Sinun väkevyytesi ja voimasi ei ole edes sinun perheessäsi. Your strength is not even in your nation. Ei edes sinun kansakunnassasi. Your strength is in the Lord. Koska sinun voimasi on Herrassa. Your strength is in the Lord. Sinun voimasi on Herrassa. Your strength is in the Lord. Sinun voimasi on Herrassa. And heaven will help you. Ja taivas kyllä auttaa sinua. And heaven will help you. Taivas kyllä auttaa sinua. He loves you. Koska hän rakastaa sinua. He loves you. Hän rakastaa sua. He loves you. Hän rakastaa sua. Jesus loves you. Jeesus rakastaa sua. He loves all of us. Hän rakastaa meitä kaikkia. Samalla tavalla. Okay. Okay. Yeah. That's verse 10. Jae 10. Tää oli jae 10. Now what's this? Katsopa tätä. Draw your strength from him, that strength which his boundless might provides. Vetäkää taas tämä amplified käännös, lainattu käännös englanninkielessä. Vetäkää voimanne hänestä ja siitä voimasta, jota hänen rajaton väkevyytensä, mahtavuutensa antaa. In my Bible it says boundless might. Minun raamattuni puhuu rajattomasta väkevyydestä, voimasta. That speaks of no limits. Se puhuu siitä, ettei ole mitään rajoja. Because religion limits us. Koska uskonto rajoittaa meitä. There's rules. On sääntöjä. There's regulations. Ja säädöksiä. And they don't want you to go past those things. Eikä he tahdo, että sä pääset näiden sääntöjen ohitse. God wants you to flow with him. Jumala tahtoo, että sä virtaat hänen kanssaan. And God has no limits. Eikä hänellä ole rajoja. No. Okay. I was over there in another city in the United States. I was in Denver, Colorado. Mä olin Coloradon osavaltiossa, Denverin kaupungissa Amerikassa taas. And I was preaching in another conference. Sarvasin toisessa konferenssissa. And this is what happened. Ja sitten kävi näin. They brought this lady in a wheelchair. Tuotiin nainen pyörätuolissa. I've never seen her before. En ollut häntäkään aiemmin nähnyt. I know nothing about her. Enkä tiedä hänestä yhtikäs mitään. But I could tell by her actions that she had a stroke or similar. Mutta hänen, miten hän oli ja liikkui, niin mä tiesin, että hänellä oli ollut joku halvaus tai vastaava. And so, and she was, she, we couldn't understand her speech because it was slurred because of the problem in her brain. Eikä me kyetty oikein ymmärtämään hänen puhettaan, se oli epäselvää sen takia, että hänellä oli aivoissa jotain häikkää. Ja kun mä puhuin, niin hän koko ajan puhui minulle. Ja se ärsytti mua. It was disruptive. Se häiritsi, keskeytti. It happens sometimes. Joskus näin tapahtuu. Ja mä menin hänen luokseen samalla kun puhuin. And she was just, she was all twisted up, right? Ja hän oli ihan niinku. And she was talking to me. Oh, kierrossa, oh, oli ihan, like that, you know? Ihan tämmöisessä jotenkin oudossa asennossa. And I'm just looking at her. Se puhui mulle, että. Sitten mä vaan katsoin häntä. And she's been really noisy.
Ja hän piti kovaa meteliä. So I just walked over and touched her. Mä menin hänen luokseen ja kosketin häntä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. And she kept being noisy. Ja hän jatkoi edellään. She kept being twisted up. Äänekkäänä olemista ja oli edelläänkin siellä ihan mykkyrässä, mutta mä vaan jatkoin sanomista. But during the prayer time. Mut sitten siellä rukous aikana. All of a sudden the whole bunch of people, there was lots of folks there. Ja siellä oli paljon porukkaa ja yhtäkkiä hyvä määrä niitä ihmisiä. And they gasped. Niin kuin yhtäkkiä haukko henkeä siellä. And I'm looking at them and they're not looking at me. Ja mä katsoin heitä ja mä huomasin, että he katsoivat mua. To my left. Mä huomasin, että katsoin sinne mun vasemmalle puolelle. So I went through the people. Excuse me. Mä menin ihmisten läpi tälleen. Anteeksi. And the lady in the wheelchair. Ja sit se nainen siellä pyörätuolissa. Is trembling, standing up. Seisoo pystyssä ja tärisee. And she's looking right at me. Ja hän katsoo minua. And I'm just looking at her. Ja mä vaan katson häntä. What's up? Miten menee? And she's trying to talk, but she can't understand her. She's slurred, right? Ja hän yrittää puhua, mutta en ymmärrä, koska se on edelleenkin sekavaa se puhe. And then all of a sudden, selvä. Ja sitten yhtäkkiä. I understood her. Ymmärsinkin häntä. She said, thank you, brother David. Hän sanoi, kiitos, veli David. Now watch. Ja katsopas. 8-year stroke. 8 vuotta aiemmin oli ollut halvaus. Crippled in a wheelchair. Rampautuneena pyörätuolissa. And she's walking and talking to me. Ja hän, nyt hän kävelee ja puhuu mulle. God healed her. Jumala paransi hänet. And I never touched her. Enkä koskenut häntä. God touched her. Minä en koskenut häntä. Jumala kosketti häntä. God touched her. Jumala kosketti häntä. God touched her. Jumala kosketti häntä. Because he loves you. Koska hän rakastaa sinua. Okay, let's read another Bible verse because it's important. Luetaan toinen Raamatun jae, koska tämä on tärkeä juttu. Verse 11. Jae 11. Put on the whole armor of God. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu. You never know when you're going to need the shield of faith. When you're going to need the shield of faith. Sä et koskaan tiedä, milloin sä tarvitset uskon kilpeen. Somebody might attack you when you're talking. Joku saattaa hyökätä sua vastaan, kun sä puhut. Helmet of salvation. Pelastuksen kypärä. Sword of the Spirit. Hengen miekka. Shield of faith. Uskonkilpi. Breastplate of righteousness. Vanhurskauden haarniska. Loins girt about with truth. Ja kupet vyötettynä totuuteen. Feet shod with the preparation of the gospel of peace. Ja jaloissa alttius rauhan evankeliumille. Praying always. Rukoile kaiken aikaa. In the Spirit. Hengessä. Read your Bible. That's what I just read to you. Lue sieltä raamatustasi. Tää löytyy sieltä mä sitä lainasin. Now, there was a man. Sitten oli eräs mies. That I work with. Jonka kanssa tein töitä. I cannot tell you that I like this man very much. En voi väittää pitäneeni tästä miehestä kovinkaan paljon. But I've been working with him for 32 years. Mutta hänen kanssaan on tehnyt töitä 32 vuotta. But in lots of things, he's very annoying. Mutta monissa asioissa hän on tosi ärsyttävä. So we don't get along on every subject, is what I'm saying. Elikkä ihan kaikissa asioissa me ei olla ihan but niin samaa mieltä. Mutta me tehdään kuitenkin työtä yhdessä. For the good of the kingdom of God. Valtakunnan hyväksi. Hello. Hello. That's what you do. Näin, sun tulee tehdä. That's what a relationship is. Tätä suhde tarkoittaa. Working for the kingdom of God. Tehdään yhdessä työtä Jumalan valtakunnan hyväksi. Oh, I don't get along with her. Look how she's dressed. I'm not going to work with her. En mä tonkaan sitä tuuttu. Katso nyt, miten se on pukeutunutkin. Okay. Tuollaiset vaatteet. That's childish. Se on ihan lapsellista höpöhöpöä. Epäkypsää. It's time for the house of God. Nyt on aika, että Jumalan huone kasvaa. And shut up. Ja sulkee suunsa. And walk in the Holy Ghost. Laittaa ihonsa umpeen ja vaeltaa pyhässä hengessä. You cannot talk to me like that. Et sinä voi mulle noin puhua. You're probably right. Sä voit olla ihan oikeassa. But that's how I talk. Mut mä nyt vaan puhun näin. So we'll live with it.
selvii tai pärjätä okay. sen kanssa. Let's get back to this fella. Palataan takaisin tähän kaveriin. We've worked together a long time. Ollaan tehty yhdessä työtä pitkän aikaa. Lots of years. Monien vuosien ajan. And we've accomplished great things. Ja me ollaan yhdessä tehty suuria asioita. Even though we don't necessarily get along that well. Vaikka me ei niin kauhean hyvin aina pärjätäkään okay. keskenämme. Okay? All right. Now what? He was evangelizing. Hän oli evankelioimassa. In a village. Erässä kylässä. And they told him. Ja hänelle sanottiin. Don't come back. Älä tule takaisin. If you come back. Jos palaat takaisin. We're gonna shoot you. Niin me ammutaan sinut. He said, I'll be back on this day at this time. Hän sanoi, että palaan takaisin sinä ja sinä päivänä ja siihen aikaan. Put all on your guns. Ottakaa aseet kupeelle. And he went back. Meni takaisin. 20 years he went back. 20 vuoden ajan hän palasi takaisin sinne. And nobody ever got saved. They were really hostile with this fellow. Kukaan ei siinä aikana pelastunut. Ne oli tosi vihamielisiä tätä kaveria kohtaan. But I personally have to admire his faith. Mutta henkilökohtaisesti mun täytyy kyllä ihailla hänen uskoaan. Zero results. Nolla tulokset. 20 years. 20 vuotta. And he kept preaching Jesus to him. Ja hän vaan jatkoi Jeesuksen saarnaamista heille. So finally the town had, they organized themselves. Kunnes viimein se kaupungin väki järjestäytyi. And they captured him. Ja ne vangitsivat hänet. And they put a gun to him. Ja laittavat aseen hänen leukansa vasten. We've decided. Ja sanoivat, että me olemme saaneet sinusta tarpeeksemme. When are you coming back? Milloin sä tulet takaisin? On this day right here. Tuona ja tuona päivänä. Fine. Selvä. The next time you come, I'm gonna shoot you. Seuraavan kerran kun tulet, minä ammun sinut. He said, I'll be here at this time on this day. Ja hän sanoi, että palaa okay. takaisin tuona ja tuona päivänä now, tähän kellonaikaan. In your world, sinun maailmassasi. That's considered tempting God. Tätä kutsutaan Jumalan koettelemiseksi tai kiusaamiseksi. Se johtuu siitä, että sä pelkäät vihollisiasi. You need to fear God. Sun täytyy pelätä Jumalaa. And let your enemies do whatever they gonna do. Ja antaa vihollisten tehdä ihan mitä ne puhuvat. Mutta jos sä pelkäät Jumalaa, let God do what he wants to do. Niin silloin sä voit antaa Jumalan tehdä omiaan, mitä hän tahtoo tehdä. Okay. Okei, okay. Ymmärrättekö? Is that clear? Onko tämä selvä, okay. selvä right. peli nyt, selvä juttu? So, you put on the helmet of salvation. Laitetaan päähän pelastuksen kypärä. And the breastplate of righteousness. Vanhurskauden haarniska. And you have your loins girt about with truth. Ja vyötät kupeesi totuuden vyöllä. And your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Ja evankeliumin, rauhan evankeliumin kengät jalassa. You have the sword of the spirit in your hand. Sulla on hengen miekka kädessäsi. And you have the shield of faith in your other hand. Ja sit toisessa kädessä on se uskon kilpi. And you pray and trust God. Ja sinä rukoilet ja luotat Jumalaan. And you go forward in Jesus' name. Ja sä menet eteenpäin Jeesuksen nimessä. Okay, what? No niin, kuuntelepas. The day's coming, right? No se päivä lähestyy. But he comes home from preaching one afternoon. Eräänä iltapäivänä palaa kotiin jostakin saarnan hommasta. And his enemy. Ja hänen vihollisensa. Is standing at his house. Seisoo hänen kotinsa luona. Okay. Okay. And he didn't know what to do because the bad guy is here at his house now. Eikä hän tiennyt mitä tehdä tilanteessa, jossa tämä paha tyyppi on hänen kotinsa luona. So he told the bad guy. Hänpä sanoi tälle pahalle tyypille. In your village. Sinun kylässäsi. In your house. Sinun kotonasi. You have the right to shoot me. Sulla on oikeus ampua minut. But you're at my house. Nyt sä oot minun kotonani. I have the right to shoot you. Mulla on oikeus ampua sinut. And the guy said, I'm sorry. Mies sanoi, hei mä pahoillani. Now watch what God did. Katsopas mitä Jumala teki. This is how God will help you if you will love your enemies like Jesus said. Näin Jumala auttaa sinua, jos sä rakastat sinun vihollisiasi, niin kuin Jeesus sanoi. Jesus said. Jeesus sanoi. Love your enemies. Rakasta vihollisia. Do good to those who abuse you. Tehkää hyvää niille, jotka teitä vainoavat. But in our society, mutta meidän yhteiskunnassamme. The church politicizes its enemies. Seurakunta politikoi näiden enemmän vihollisia sekaisin. Sen sijaan, että syleilisi niitä. Hello. Hello. Okay.
He said, "What do you want?" Hän sanoi, mitä sä tahdot? He said, "My sister died." Mies vastasi, mun siskoni kuoli. Now this is an unbeliever. Nyt puhutaan kaverista, joka ei ole uskossa. That wants to shoot him. Joka haluaa ampua hänet. This does not make sense. Eihän tässä ole mitään järkeä. Right? Eiks niin? He says, "Okay." Hän sanoi, okei. Okay. "I'm sorry for your loss." Mä oon pahoillani sun menetyksesi vuoksi. "What do you want with me?" Mitä sä minusta haluat? He said, "Over the years." Hän sanoi, että vuosien varrella. "You preached in our village." Sä oot saarnannut meidän kylässämme. "That your God raises the dead." Siitä, että sinun Jumalasi herättää kuolleet. He said, "It's the truth." Hän sanoi, että se on totuus. "Our God can raise the dead." Meidän Jumalamme pystyy herättämään kuolleet. Listen to what the enemy said. Kuuntele, mitä tämä vihollinen sanoi. The enemy said this. Hän sanoi näin. "Will your God raise my sister from the dead?" Herättääkö sinun Jumalasi minun siskoni kuolleista? And the answer to that is, we don't know. Ja tähän vastaus on se, että me emme tiedä. We know that we love Jesus. Me tiedämme, että me rakastamme Jeesusta. And we know that God can do those things. Ja me tiedetään, että Jumala pystyy tekemään näitä. But we do not make God do anything. Mutta me emme laita Jumalaa tekemään mitään. We ask God in faith. Me pyydämme Jumalalta uskossa. To help us. Että hän auttaa meitä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Is that right or wrong by what you know? Onks mä oikeassa vai väärässä? Hello? Hello. Okay. Okay. That's what we know too. Näin, so, mekin ajattelemme. So explain that to the guy. No, selittää tämän sille kaverille. And the guy said, "Fair enough." Ja kaveri sanoi, no okei, "Will you come pray for my sister?" Tuutko sinä rukoilemaan mun sisarini puolesta? He said, "When did she die?" Hän kysyi, no milloin sun sisko kuoli? This morning. Tänä aamuna. He said, "Well, I can't come this afternoon." Hän sanoi, että no, mä en pääse nyt iltapäivällä. I have to preach the gospel. Mun täytyy saada evankeliumia. I can't come tomorrow morning. Enkä pääse huomenna aamunakaan. I have to preach the gospel. Mä oon saarnaamassa evankeliumia. I can't come tomorrow evening. Enkä pääse huomenna illalla. I have to preach the gospel. Mun täytyy saada evankeliumia. I can't come the next morning. Enkä pääse seuraavana aamuna. I have another service. I have to preach the gospel. Mulla on taas silloinkin toinen kokous, jossa täytyy vielä saada evankeliumia. But if you'll wait for me. Mut jos sä odottelet minua. For 2 days. Pari päivää. I'll come. Sitten tulen. He said, "We will be waiting." Hän sanoi, me odotamme sinua. Now this is a guy that's gonna kill you for preaching the gospel, but yet he has faith that you're telling the truth. Ja nyt puhutaan kaverista, joka oli valmis tappamaan sinut siitä hyvästä, että olet sanonut evankeliumia. Nyt hänellä on kuitenkin uskoa siihen, että sä puhut totta hänelle. Totuutta. I really find this awesome. Musta tää on ihan mahtavaa. Can you tell I like this? I like this. Huomaatteko te, että mä tykkään tästä? Mä tosiaankin tykkään. I don't understand anything about it. Mä en ymmärrä tästä yhtään mitään. But I really like it. Mut mä todella tykkään tästä. And this is how it went. Ja sitten so the two days go by. Pari päivää kuluu. So this preacher that we work together. Ja tää saarnamies, jonka kanssa tehdään yhdessä työtä. He gets some of his men and they go to this hospital. Hän ottaa mukaansa muutaman omista miehistään sieltä tovereistaan, he menevät sairaalaan. It's about 50 kilometers from where he lives. Ja se oli noin 50 kilometrin päässä sieltä, missä hän asui. And it's a really good hospital. Se oli todella hyvä sairaala. And so he gets to the hospital, right? Hän menee sairaalaan. And he finds his family. Ja löytää sieltä tämän perheen. There's about 30 or 40 of them. Ja niitä on paikalla sitä perhettä. And they're just waiting on this preacher. Ja ne vaan kaikki ottaa siellä sitä saarnamiestä. So he walks into the waiting room, you know. Hän kävelee odotushuoneeseen. And the guy that was going to kill him. Ja se kaveri, joka oli aikonut hänet tappaa. He says, "Come and pray for my sister and raise her from the dead." Hän sanoi, että tule ja rukoile siskoni puolesta, herätä hänet kuolleista. So the pastor says, "No." Pastori sanoi, ei. "No, I won't." En mä tule. All of you people been really mean to me. Te olette kaikki olleet tosi ilkeitä minulle. Y'all have hated me for 20 years. Te olette kaikki vihanneet mua viimeiset 20 vuotta. But today. Mutta tänään. All of you are going to get born again. Kaikki te tulette syntymään uudesti. And the leader, the brother of the woman said, "Explain born again to us." Ja sitten tämän kuolleen naisen veli sanoi, että selitä meille, mitä uudesti syntyminen on. So in the hospital. Niinpä siellä sairaalassa. He preached to all of his family. Hän saarnasi koko tämän miehen perheelle.
on how to receive Jesus as Lord of your life. Siitä, miten ottaa vastaan Jeesus Herraksi elämään. And then he told him, all of you have to get born again if I'm going to go pray for your sister. Sitten hän sanoi, että jos te haluatte, niin me rukoile tämän siskon puolesta, teidän kaikkien täytyy syntyä uudesti. And they said, fine. Ja sanoi, fine, we'll get born okay, again. Okay. No me sitten synnytään uudesti. Now see, to you in your world. No nyt sinulle, tässä sinun maailmassasi. You don't believe that's how it works. Niin sä, sinun maailmassasi sä et usko, että tämä toimii näin. But you don't run God. God runs you. Mutta sinäpä et ohjaile Jumalaa, vaan Jumala ohjailee sinua. There's hundreds of ways to have faith. On olemassa satoja eri tapoja omistaa uskoa. Let God be who he is. Anna Jumalan olla se, ketä hän on. Let God be in charge. Anna Jumalan olla ohjaksissa. Don't force issues. Älä pakota asioita. Allow the Spirit of the Lord to come upon you. Anna Pyhän Hengen tulla sinun ylläsi ja toimia sinun kauttasi Jeesuksen nimessä. Okay, now what? Here's another thing you're not going to agree with. No sitten tulee vielä yksi juttu, minkä kanssa sä et varmasti ole samaa mieltä. Because we believe this. Koska me uskotaanko tähän. The pastor says, okay, all of y'all are believers now. Ja sitten hän sanoo, että okei, nyt te olette kaikki uskovia. Sitten sanoo, että no niin, hei, tulkaa mukaan, lähdetään herättämään se sisko kuolleista. So the whole family walks to the morgue. Ja niinpä koko perhe lähtee yhdessä ruumishuoneelle. Ja menivät sinne ja lääkäri sitten kiskoi sen ruumiin ulos sieltä kylmiöstä. She's frozen solid. Ja hän on siis jäätynyt jo ja umpijäähän. 3.5 days. 3.5 päivää. In the freezer. Pakastimessa ollut jo. 3.5 days. 3.5 päivää. In the freezer. Ollut siellä pakastimessa. Ymmärräksä nyt? You see conviction? You see assurance? Näet sä varmuuden? Right. No niin. It's called faith. Varmuuden. Sä et uskasi. This is the weirdest thing I've ever heard in my life. Tämä on varmasti oudoin juttu, mitä ikinä elämässäni kuullut. God. Jumala. Is big. On suuri. Honestly, he's amazing. Rehellisesti sanottuna hän on ihan hämmästyttävä. He does whatever he wants. Hän tekee ihan mitä tahtoo. Whenever he wants. Ihan kenen, milloin tahansa hän tahtoo. To whomever he wants. Kenelle hän tahtoo. He is God. Hän on Jumala. Okay. So you got this popsicle sister sitting there. No, siellä on sitten tämmönen mehu. Jääpuikko sisko, joka on siellä ihan kalikkana. You wanna, this is something that really messes with your intellect right here. Tämä on semmoinen, joka aika sotkee niinku sun intellektuaalia mieltäsi. But I have to tell you, I didn't do it. Mä kerron sulle, että mä en nyt tehnyt tätä. I can't do it no more than you can do. En minä voi tehdä sitä sen enempää kuin sinäkään. But now the God I serve. Mutta se Jumala, jota mä palvelen. Can do it with anybody in this room. Voi tehdä se kenen tahansa kohdalla tässä huoneessa. These are just 5 minutes ago or 10 born again people. Nämä ihmiset on uudesti syntyneet 50 minuuttia aiemmin. Let's go ahead and clarify it. They were forced to be born again. Selvennetään nyt vielä sekin, että heidäthän pakotettiin syntymään uudestaan. That's different. Vähän erilaista. It's harder for me to understand. Tätä on vähän vaikeampi niin kuin ymmärtää he. God loves you. Mut Jumala rakastaa sinua. With all the problems. Kaikki ne ongelminesi. With all the doubt. Kaikki ne epäilyksinesi. All the unbelief. Kaiken epäuskosi kanssa. You're his favorite child. Sinä olet silti hänen lempilapsensa. He loves you. Hän rakastaa sinua. It's amazing. Se on ihmeellistä. Okay, let me go with this. Jatketaan tänne. I'm starting to get blasted over here. Täällä jo vähän täällä.
mennä höpsyihin. Hän keräsi perheen ympärille tämän heidän sisarensa, kuolleen sisarensa ympärille. And he told them, this is how we're going to pray. Ja hän sanoi heille, että nyt me tullaan rukoilemaan näin. We're going to pray in Jesus' name. Me tulemme rukoilemaan Jeesuksen nimessä. And we're going to ask our sister to come back to us. Ja sitten me pyydetään, että teidän sisko tulee takaisin meidän luokse. But she's a popsicle. Mutta sehän on jääpuikko. She's an ice cream bar. Se on niin kuin se jatskipuikko. She's from solid. Umpiassa. Three. Kolme ja puoli vuotta. Pakastimessa. State verified that she's dead. Niin kuin ihan virallisesti vahvistettu se, että on ihan kuollut. Ja sitten mennään. And they ask God. Ja he pyytävät Jumalaa. Father. Sanovat Isä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Please. Ole hyvä. Give us our sister back. Anna meille meidän sisaremme takaisin. And it was about 30 to 45 minutes. Ja 30-35 minuuttia. That these new Christians are calling on God. Kun nämä uudet 30-35 minuutin ajan uudet uskovat pyysivät Jumalaa. Sitten tämä nainen nousee ylös istumaan. Ja hän katsoo veljensä. She says, I'm hungry. Ja sanoo, että mulla on nälkä. The doctors had the cameras running. Lääkäreillä oli kamerat pyörimässä. It is state verified. Tämä on virallisesti vahvistettu. That God raises the dead. Että Jumala herättää kuolleet. Thank you Jesus. Kiitos Jeesus. Thank you Jesus. Kiitos Jeesus. Thank you Jesus. Kiitos Jeesus. Mä todella tykkään tästä. That makes my boat float high in the water. Tämä saa minun laivani tai veneeni kellumaan korkealla siellä veden pinnalla. Yeah. Makes things go well in my world. Saa asiat pelaamaan ja rullaamaan hyvin mun maailmassani. Because see, I know people sitting in this room. Mä tiedän, että tässä huoneessa istuu ihmisiä. You don't believe a thing I just said. Sä et usko sanakaan siitä, mitä juuri sanoin. You cannot believe how happy that makes me to irritate you. Sä et voi uskoa. I'm gonna say it. Can't believe how happy that makes me. Sä et voi uskoa, kuinka iloiseksi mä tulen, että onnelliseksi mä tulen siitä. Grates on you that makes you irritated. Tämä, miten se saa sinut ärsytymään. Because Jesus is king. Koska Jeesus on kuningas. And Jesus runs the universe. Ja hän pyörittää tätä maailman kaikkeutta. And he does not need our permission. Eikä hän tarvitse meidän lupiamme. Well, since then. No, siitä lähtien. There's no way I can explain this to anybody. Sen jälkeen en ole mitenkään pystynyt selittämään tätä kenellekin. Hallituksen virkamiehet multa kyselee, mitä sä oikein puuhastelet? It wasn't me that did it. En minä sitä tehnyt. Because I have a hard time with that myself. Koska mulla on itselläkin vähän vaikeuksia tämän keissin kanssa. But God. Mutta Jumala does whatever he wants to. Tekee mitä ikinä lystää. And you cannot stop him. Ettekä te pysty häntä estämään. And he loves you. Ja hän rakastaa teitä. Wants to do that in Finland. Ja hän tahtoo tehdä tätä Suomessa. Jesus loves you.
Jeesus rakastaa sinua. Jesus loves you. Jeesus rakastaa sinua. Now, the people that were in that room, it was about 30 or 40 of them. Ja nyt nämä ihmiset olivat koolla siinä huoneessa, heitä oli se 30-40 henkeä. Your intellect and your religion does not make allowances to force people to get saved. Sinun intellektuaalinen mielesi ja sinun uskontosi eivät niin kuin salli sitä, että ihmisiä pakotetaan pelastamaan. But from those 30 to 40 people in that room. Mutta siinä huoneessa olleista 30-40 ihmisestä. We have five churches now. Niistä on syntynyt 5 seurakuntaa. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. I know it's hard to take some of this stuff. Mä tiedän, että osa näistä jutuista on vaikea sulattaa. Jesus is awesome. Jeesus on ihan mahtava. Jesus is just awesome. Jeesus on vaan mahtava. And I cannot explain that to you. Eikä mä sitä sulle kykene selittämään. There's not enough smart to do that. Ei ole tarpeeksi fiksulta sitä tekemään. Jesus just loves us. Jeesus vaan rakastaa meitä. And he wants to work with all of us the same way. Ja hän tahtoo tehdä työtä meidän kaikkien kanssa ihan samalla tavalla. And I need you to open your heart. Ja mä tarvitsen sitä, että sinä avaat sun sydämesi. And let the Spirit of the Lord come in you. Ja anna Herran hengen tulla sinuun. And touch you. Ja koskettaa sinua. Can we do that? Voidaanko me tehdä näin? Can we do that? Voidaanko me tehdä näin? Will you please stand? Voidaanko me nostaa seisomaan? Pyhä Henki. Holy Ghost. Pyhä Henki. There's probably not one person in here that doesn't have some difficulty that you're facing. Mä luulen, että täältä ei ole yhtään ihmistä, jolla ei olisi jotain vaikeutta, jonka kanssa he ovat vastatusten nyt. But there's also probably not one person in here. Mutta täällä ei luultavasti ole yhtään henkilöä myöskään sellaista. Who believes that they're worthy to receive the mercy of God? Joka uskoo, että he ovat arvollisia ottamaan vastaan Jumalan armon. I'm going to have to agree with you. Ja mä joudun tässä kohtaa olemaan sinulle samaa mieltä. You are not worthy. Et sinä olekaan sen arvoinen. Neither am I. Enkä minäkään. But he is. Mutta hän on. And if you will go to him. Ja jos sinä menet hänen tykönsä. And follow his mercy. Ja seuraat hänen armoaan. He will love you. Hän rakastaa sinua. He will bless you. Hän siunaa sinua. The lower you go. Mitä alemmas menet. The more humble you go. Mitä nöyremmäksi tulet. The higher he will lift you. Sitä korkeammalle hän sinut nostaa. Because he loves you. Koska hän rakastaa sinua. But you don't understand my life. Mut sä et ymmärrä mun elämääni. No. En. Problem is you don't understand mine. Ongelma on se, että sä et ymmärrä minun. Of everyone in this room, I am the worst. Kaikista meistä tässä huoneessa minä olen se pahin tapaus. Kaikista meistä tässä huoneessa. Jesus is the best. Jeesus on paras. If it was merit, jos olisi kyse meriteistä. If it was worthiness, arvokkuudesta. I'd be at the back of the line. Mä olisin viimeisenä jonossa. But that's not what it is. Mutta siitäpä ei ole nyt kyse. It's the grace of God. Jumalan armosta. It's the mercy of God. Jumalan armeudesta. It's the forgiveness of God. Jumalan anteeksiannosta. It's the goodness of God. Jumalan hyvyydestä. I can tell you Jesus loves me. Ja mä voin sanoa, että Jeesus rakastaa minua. And I thank him for that. Ja mä kiitän häntä siitä. Shut up. Y'all pray over these things right here, please. Where's Brother Paul? He's gone. He's doing something. Okay, sorry. Paul, Tyler, man. Paul. Just take time and start worshiping Jesus the way you know how. Käytetään aikaa nyt, sitten aletaan palvomaan Jeesusta sillä tavalla, kun osataan. Some of you really know how to worship Jesus. Jotkut teistä todella osaa palvoa Jeesusta. Some of you are new to this.
Jotkut teistä, jollekin teistä tämä on vähän uutta. It doesn't matter. Eipä sillä ole väliä. Jesus loves you. Jeesus rakastaa sinua. Jesus loves your great nation. Jeesus rakastaa teidän mahtavaa maata. Ja teidän täytyy sallia hänen rakastaa mahtavaa kansakuntanne teidän kautta. Ja hän, sinun täytyy sallia hänen koskettaa sinua anteeksi antamukseni. Like sitten sinusta voi tulla sellainen kuin minä. A free man. Vapaa mies. If you don't know Jesus, jos et tunne Jeesusta, or if you're backslidden in your heart, tai jos olet sydämessäsi luopunut, I want to invite you to come up here with me. Mä haluan kutsua sinut tänne eteen mun luokseni. Be praying, church. Rukoilkaa seurakunta. And if there's someone standing beside you that does not know Jesus, jos sinun vieressäsi seisoo joku, joka ei tunne Jeesusta, just take them softly by the hand. Ottakaa heitä hellästi kädestä kiinni. And invite them to the Lord Jesus. Kutsukaa heidät Herran Jeesuksen luokse. Don't be ashamed, be bold. Älkää häpeilkö, olkaa rohkeita. And let Jesus. Ja anna ottakaa Jeesuksen. Touch them. Koskettaa. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. If you want Jesus. Jos sä tahdot Jeesuksen. Just come on up right now. Tule vaan tänne näin eteen. Don't be ashamed or afraid. Älä pelkää. Jos et se tunne Jeesusta, niin tule. Or if you've been backslidden your spirit, don't be ashamed. Tai jos sä oot luopunut hengessäsi, niin tule, älä häpeä, tule vaan tänne. Come to me up here, come on. Tule vaan tänne mun luokse. I'm gonna help you. Mä autan sinua. I found a way to Jesus. Mä löysin tien Jeesuksen luokse. It's called mercy. Sen nimi on armo. Someone else? Onko muita? Come. Tule. Don't be ashamed or afraid. You want Jesus, dear, come. Älä häpeä, älä pelo. Ole peloissasi, tule vaan tänne. Älä pelkä. You see the color of my hair? Näetkö I know sä how to take care of women, darling. Don't worry about it. You'll be fine. Älä murehdi mistä. Jesus. Jesus. Someone else. Joku muu. Would you come? Tule vaan tänne. I really like people with courage. Mä pidän ihmisistä, jotka on rohkeita. Jesus. Jesus. Jeesus. Don't be afraid. Älä pelkää. Fight, Lord. Herra tule. Mercy of the gospel. Grab her, grab her. Someone else, please. Onko muita? Jesus loves you so much. Jeesus rakastaa sinua niin paljon. And he wants to help you. Hän tahtoo auttaa sinua. You're doing great. Sä pärjät ihan hyvin. Don't be in a hurry. Just have a seat right over there. I'm going to touch you again. That's good. Can I come and touch you? Okay, now, incurable diseases in here. Täällä on parantumattomia sairauksia.